vuonna 1982. Naisten klinikalla alkoi tän tyypin tarina. Yhdessä yksin salis alkoi heikolla äänellä valittaa. Torkkuen turvassa tuoren äidin kainalos. Lapsen sekä kylmän maailman välissä vaan kapalot, kun kerran lähet lämpimästä vaikka kuinka yrität. Utelias pikkupoika halus kääntää joka kiven. Vaik se olikin välillä toro, niin se oli kova itke. Ekat askeleet lapsuutta kohti ottaa siten. Potkupuku vaihtui housuihin ja tuttinalli pysy. Poika löysi teensä ekat luokat yhteen kauniin syksyn. Harvoin skidit lapsin pysy ja kun kerran lähet äidin sylistä. Ala-aste meni ohi, nyt on skidil uudet kujet. Broidin leivikset on auton pakko saada uudet kutet. Vaikka on sammarit ja pystärit ja farkkupaita, se on silti hormonit hyrisee ja tytöt alkaa kiinnostaa. Poika perjantaisin tyttöjen peräs ravaa diskossa, kun eka kertaa astu suolle, jonka nimi on naiset. Tuli äänen murros ja lihakset alkoi kasvaa. Ei vaan mahtunut venaa, että pääsee kuluttaa Alkon kassaan. Vaik se luuli, et se on mies, se oli tahtomatta. Lukiovuodet suhahti ohi, ihan kun ois mennyt vartis. Piti vahti, ettei homma lähe hanskas sen syyn takia, että kun se ensimmäisen kerran eksy baariin. 22-vuotiaan ei oo kaikki enää loistavaa, kun vuokra pitäis maksaa ja on kaikki hommat hoitamatta. Tai välillä kelaa itseksensä, että oispa taas vieläkin lapsi sisälle, eikä unelmat oo haihtuneet. Se ei vaan näytä iästä huolimatta muotiin taipuneen. Sun pitää muistaa, että jos sä joskus kasvat aikuiseks, just kun se luuli, et sen epäonni oli kive hakattu. Se näki kauniin naisen ja heti siihen rakastui. Sen sydän meinas pakahtuu ja tuntui, et se oli taas. Kuastut yhteiselle polulle elämäs naisen kanssa. Kuastut yhteiselle polulle elämäs naisen kanssa.